välin toinen käsi jyrkällä pungertaa vähän liian pitkälle. Johanna Matintalo, Saapausselän vitonen, se sivuaa hänen parasta tulostaan normaalimatkojen kilpailussa ja näin on Johanna Matintalo ladulla. Voidaanko odottaa hyvää tulosta tänään? No kyllä, mä lähtin siitä, että kauden parasta hiihtoa pystyy suorittamaan tänään. Ja hän on siellä jo lähtöviiksen takana. Krista Pärmäkoski, Lahdessa upea voitto. Falunissa myös 6 vuotta sitten yhteislähtökilpailun voitto 2018. Krista Pärmäkoski, kun ne lähti matkaan, niin laittoi tuonne sosiaaliseen mediaan taustalle biisin Viimeinen tanssi. Kerromme kyllä näitä väliaikoja. Täällä on kisa käynnissä. Krista Pärmäkoski neljäntenä 1,4 kilometriin. Matintalolle pohja aika siis. Wenrich kakkosena, Weber kolmantena. Pärmäkoski neljäntenä 6,7. Joensuu kuudentena. Kerttu Niskanen on puolustava mestari Falunista. Hän on kokonaismaailmankapissa nyt seitsemäntenä. Siinä on Sundling 4 pisteen päässä edellä ja Rosie Brennan 16 pisteen päässä edellä. Ja normaalimatkojen maailmankapissa Niskanen siellä 5. Ja Sundling tulossa 1,4, jossa Matintalolla kärki aika. Ei räjäytä pankkia tähän ensimmäiseen väliaikapisteeseen, mutta kärki aika sekunnilla. Matintalo kakkosena. Väliaikalähtömuotoissa kilpailussa parhaimmillaan ollut 4. Ja Matintalo 4,3 kilometriä. Siitä saatiin uusi johtaja 23 sekunnilla. Ja Kerttu Niskanen uusi johtaja 1,4 kilometriin. Siniristiliput komistavat nyt väliaikapisteiden ykkössijoja. Ikään nousuun todella hienosti tämän suksen liukumaan perinteisellä. Ja niin kuin tässäkin, ja tulee ihan Kertun vauhtia. Diggins se kärkee 4,3 kilometriin. Nyt näyttää hyvältä keltaliivillä. Ja ollaan tultu jo kisan puoliväliin. Sitten Sundlinge tullut 4,3 kilometriin tässä näin. 3,9 sekuntia Digginsia perässä. Tässä nähdään Johanna Matintaloa, mutta nyt sitten kerrotaan kuvan ulkopuolelta, ruotsalaisen lähetyksen ulkopuolelta, että Kerttu Niskanen kärkeen 4,3 kilometriin 13 sekunnilla nopeammin kuin Jesse Diggins. Alue. Mördarbacken Matintalo. Minuutin kärki tuohon, kyllä. Toisistaan paremmuutta tänään. Siltä vaikuttaa kyllä. Nyt ollaan plussan puolella. 4,4 sekuntia Karl Kerttu Niskasen takana, mutta selkeästi lähimpänä. Sitten Pärmäkoski 7,5 minuuttia ero Johanna Matintalo. Joo, se on koko ajan tasaiseen kasvanut kyllä suhteen. Vauhdinjako on tämmöinen, niin tässä heiluu kyllä melko hyvä myös Kerttu Niskaselle kyllä tällä hetkellä. Diggins selkeästi Matintalon takana. Kyllä. Ai että, näinkö tässä on vielä juonenkäänne? No. Lahdessa onnistuu tänään, Falunissa on tekemässä tässä yli minuutin pohjat suhteessa kaikkiin muihin maaliin tulleisiin. Kuumaryhmä tulee takaa, mutta Matintalo maalissa, noin. Taloa perässä hänkin, näin tämä kääntyy. 17 sekuntia oli Niskasen takana edellisessä. Matintalo oli 21,2, mutta nyt tämä osa kääntyy. Matintalo sekä Sundlingia että Digginsia että Stadloberia edellä. Perässä ja Andersson 20 sekuntia. Ja täältä saapuu Kerttu Niskanen tässä ja nyt, jo nyt. 17, 16,3 sekuntia Matintaloa edellä. On tullut hurjaa vauhtia. Jeska Mandera, onko tässä kaksoisvoiton mahdollisuus? Ei. Ja näin kello helahtaa plussan puolelle. Stadlober 7,8 lopulta 9 sekuntia. Väliaika tästä kilometrin matkaa maaliin. Ja eroa on Matintalo 4,6 sekuntia. Ai että tästä saadaan tiukka kamppailu. Jonna Sulli on näihin loppunousuihin äärettömän kova uhka. Toista. Ja Diggins maalissa eroa tulee lopulta Matintaloon 19 sekuntia. Ja Kaal saadaan 7,7 kilometriin. Ja meillä on teille siellä hyviä uutisia. Hän on sekä Niskasen että Matintalon takana. Ja näin on Sundling tulossa maali. Ja Matintalon taakse hänkin. Sundling menee Matintalon taakse.
maalissa 6 sekuntia suomalaista perässä. Nyt tää alkaa näyttää. Sä jarruttelit mua jo, mutta 7,7 kilometrissä suomalaisilla kaksoisjohto. Niskanen, Matintalo, Kaar kolmantena. Oikein hyvältä ja Kerttu edelleen jatkaa latomissa tänne ja tulee ottamaan selkeän voiton. Tulee! Kerttu Niskanen on hiittämässä tänään voittoon. Tämä nainen ei hyydy. Nappasi 2 osakilpailuvoittoa. Epa Andersson Pärmäkosken edelle 5. maaliin, mutta Matintalon taakse. Täältä saapuu Kerttu Niskanen, aivan hurja tekijä perinteisen hiihtotavan kilpailussa. Ja näin on Kepa myös tänään iskussa. Eipä jäänyt paljon eroa. Mutta tulee ja 4,2 sekunnilla Matintalon eteen. Täpärälle se meni, jäsenten välinen kamppailu. Mutta näin on Kerttu Niskanen ykkösenä maalissa. On tullut kuin viitasuusi Johanna Matintalo. Nämä viimeiset kilometrit. Kerttu Niskanen ykkösenä, Johanna Matintalo kakkosena. Ja eikä kostautunut kummallekaan liian paljon se kova alkuvauhti.